Moi, se on Tatu täällä ja tänään mä kuvaan taas. No, tää on tän 10 tilain spesiaali. Ja no otsikosta näette jo mikä aihe on. Ja mä tiedän, että mä oon tän kohan jo pelannut tossa Half-Life 2 läpipelussa. Mut mä niin nopeasti tyyppi. Okei. Sitten mä menen tänne takas. Ja mulla on äänet vähän hiljaisemmalla, koska mun pikkuveli nukkuu. Mutta mä en myöhemmin enää ehdi kuvata video, niin sen takia mä nyt kuvaan. Missä Gunship on? Oho, tossa on hyvät jousitukset. Jaha, se meni katolle. Oho, tossa autossa on aika hyvät jousitukset. Pitää kyllä sanoa, että aika hyvät jousitukset. Mihin tää on menossa, tää auto? Hei. No. Rauhoittuhan se auto. Ei toi haittaa mua. Nää on vaan tyhmiä tököitä. Mitäs juoksevat alla? Ja mä tiedän, että on väärä suunta, mut se on tän glitch-videon niinku tarkoitus. Ja mä en koko juttua jaksa kuvata, kun mä testasin sitä. Kun yksi kaveri kertoi sen mulle, niin sitten mä ajattelin testata sitä videolla, mutta mä vitin sitä koko hommaa tehdä, se on niin vaikea. Mä oon jo alun tehnyt, mutta jos te haluatte tehdä tän glitchin, niin eka pitää tänne tulla. Ja sitten pitää ne komboinit täältä tappaa nää 3, mä oon sen tehnyt jo. Ja sitten tohon ei pidä katsoa, ja sitten pitää vaan lähteä. Hetkinen, tuolla on granaatti, mutta on se. Hitsi. No ihan sama, tää on aika hauska glitchi. Katsokaa sitä. Toi G-Man on nyt tuolla talossa. Ja katsokaa sitä G-Mania. Kun se Gunship on vielä siellä. Tää on vaan niin oikeesti niin hauskaa kattoo. Sitten tuolla toi tyyppi olla tornissa. Ihme, että se ei muuten vielä kuollut. Okei, kohta se kuolee. Okei. Ja nyt se ei sitten varmaan toimi kuvaa. No aiemmin saa ainakin toimittaa glitchi. Nyt se on musta G-Mania tuota Gunship. Nyt toi medic kuoli. Ja se vartio ton tyypin delas myös. Tässä voi kestää pari minsaa. Tuon laiturillakin kun tyyppi seisoo ihan rauhassa. Ja sieltä tulee taas yksi medic, joka varmaan kohta kuolee. Oho. Random romua. Okei, toi G-Man taitaa kohta kuolla. Olisi kyllä aika hauskaa nähdä, kun se kuolee. No niin, toimi. Siis joo. Tuolla on 3 tyyppiä elossa ja yksi niistä on G-Man. Joku 4. Joku 5. Portikon G-Man ja 2 kapinallista ja sit se kuppake-tyyppi. Kuka olikaan, mä en muista sen nimeä. No mä menen silti kohta tsekkaa ton G-Manin tilanteen. Joko se kuoli? Ei. Ai se sitten 6 tyyppiä elossa, 3 kapinallista. Mitenköhän kauan tässä menee sitten?
Okei, tuo tyyppi tulee näköjään voi kuolla. Tuolla laiturilla. Jaha. Tuonne just spawnasi yksi medic. Taisi olla. En oo varma, mut ehkä. Okei, nyt siihen taas osuu se G-Mani. Taas siihen osuu. Eiköhän se kohta kuole. Tulee mitään näköjään muita MPCtä. Ja kun tuolla yksi kapina, niin tuolla talojen välissä. Se tyyppi laituriltakin näköjään kuolee. Se on tuolla talojen välissä oleva tyyppi. Tai se joku random rebel. Joo, se joku rebel, se tyyppi kuoli sieltä. Aina MPC. Taas tonne spawn yksi medic ja se laiturityyppi nyt tuolla talolla, tuolla valkoisella. Minä kohta G-Man aatteli kuolla. Pitäisikö mä mennä tuonne paikan päälle vaikka kohta? Okei, enää siellä on toi laiturihäävo. Ja G-Man ulkosella. Joo, toi G-Man on niin kuollut kohta. Tässä on niin kohta ei mennyt koko video varmaan. Tai mun koko aika. Okei, mä menen paikan päälle itse. Hei Lokki. Jes, mä sain se. Mä oon julma. Ammun Lokin taivaalta. Vain koska se oli mun auton vieressä. Jes, jousitukset toimii. Sitten kun mä saan auton, niin tämmönen jousitus olisi kyllä aika kiva. Hitsi. No niin. Huono hetki, kun ohjaimesta loppuu batteri. Siellä mulla on uusi ohjainkin. Noin, nyt se rupesi toimii. Noin. Jahas. Okei, nyt se lataa. Okei. Ja mä myöhemmin... Oho, mä näin sen gunshipin. Jaha. Sitten mä tein vaikka sitten kun mä saan 20 tilaajaa täyteen, niin mä teen vaikka sitten tästä samasta kohdasta yhden toisen glitchin. Minkä mä löysin vähän aiemmin, mut mä ajattelin tähän nyt tän. Jaha. Hyvä, mulla on tää kuolemattomuus siitä päällä. No niin, lataa. Hot G-Man on tuolla. Kannetti tulla. Mä tappaa se. Jaha. Okei, mun pitää tässä samassa asennosta ohjaa. Tulee olla vaikeeta. Voiko sitä lyödä? Sä oot menettänyt paljon verta. Moi ku okei. Kuka
Kuka kuoli? Mitä? Kuppake kuoli? Mä en tiedä, että niin voi käydä. Mitä se vieläkin puhuu? No jos sä ajattelit kuolla G-Man. Joskus mennä lääkärillä. Varmaan mitäs. Anna sun taakse piilomaan, pelottaa. Ammu saa G-Mania rauhassa, mä menen tänne. Joo, pysykää täällä sisällä. Jossakin sisällä oli turriheemo. Mitä? Tääkin taitaa 2 glitchiä yhdessä videossa. Sä äsken olet kuolleen tuolla ylhäällä. Mitä sä nyt oot siinä taas elossa, radio ääressä? Siis mitä ihmettä? Okei. Tota ei kyllä vielä ollut tarkoitus tätä glitchiä tehdä. No se nyt tuli. Olisiko herra G-Manin kuolemaan? Herra G-Man on menettänyt paljon verta. Mene sairaalaan. Tai muuta taisi kuolla. Mene sinä sit sisälle. Kuinka kauan kestää, että yksi tämmönen G-Man ammutaan kuoliaaksi? Ja osa katsojista varmaan tiesi jotain glitchin. En ole varma kuinka moni, mutta osa varmaan. Ihan sama. Aha. G-Man, ole hyvä. Se on nimipäivälahja. Ota säkin yksi. Oho, mutta loppuu muuten granaatit. Mä en niitä halua kattaa loppuun. Okei, G-Mania ei voi tappaa itse. Mä otan Garsin vaikka tappaa G-Mani. Sitten mä ammun viimeisen osuman. Mene sisälle siitä. Urpo, mene sisälle, noin. Mene. Jaa, täällä on konekivääri. Hei herra, sun ehkä pitäis ottaa konekivääri. Näin sitten, jos sä et haluu. Mut sä voisit silti ruveta kuolla, koska sä oot mennyt tänne paljon vertaa. No, joo, pysyppäs saa ulkona. Pelkurit. Jaano. Revi siitä. Jaha, tää talleens tähän. Hetkinen. Onko se G-Manin päällä? Kuppaken ruumis on kadonnut. Se ei siis oikeesti edes kuollut. Yritti vaan kerätä sääliä. No mä käyn vielä pari niin tätä videoa. Ja sinä tässä turpas kiinni, Urpo. Itse valehtelija kuoli jo. Jos ei se on sana. Todennäköisesti ei oo sana kyllä. No 2 rakettia. 1 puuttuu. Sinä köyhä Urpo kuolit. Miten häpäjällistä. Säkin vaan menit sinne sisälle ja nyt sä siinä makailet. Mulla ei kyllä ollut aikomustakaan palauttaa sitä
Hitsi. Okei, en mä osaa tätä käyttää. Okei, tuolla ei enää raketteja. Ne on ties missä. Uitsin ne vaadassa varmaan. Mut tulis morjens.